Tästä tuota tuutta Jordanin tämmöinen 23. Huomenna on jouluaatto, eli 24. päivä. Ja sitten lauantai taas 25. joulupäivä. Ja joulupäivänä mä ajattelin semmoisen videon, missä mä avaan noin mun, tai siis en avaa vaan näitä mun noin lahjat, mitä mä saan. Tuosta huomenna on luvassa, tai on tulossa aika paljon lunta, niin voisi tehdä semmoisen lumiuttovideon. Mä oon jo tehnyt semmoisen aika pienen lumiota, mä voin liitata sen tuohon. Mä en tehdä huomioon aivan semmoisen valtavan ison. Tai no ei sille ihan varmasti, mutta sillä on näin. Huomisessa luotussa, mutta sitten taas tämmöisessä 5. päivä, niin lauantaina, niin tulee siis tätä patenttiin avaamista, ja mitä mä saan lahjaisi joulukuvilta. Mutta ei mennä nyt niihin videoihin, vaan mennä tähän videoon. Tää on tämmönen My Day-tyyppinen video. Ja tehdään tämmönen solmiteettilautat, mitä siinä. Mä en nyt muista mitä videoa se oli, mutta mä panin taas sen tuohon. Mut nyt yritetään tehdä ihan tämmönen tismalleen oikeanmallinen tämmönen ihanan taiteettuna oikeanmallinen deittilauta tällä videolla. Ja näiden aloituksessa mä hain puita. Sitä varten, että mä lämmitetään tämän yläosaa niin tuumas, kun me pistetään sinne joulusintoon, että huomenna. Tai tänä illana, me ei nyt tiedä monen. Milloin me pistetään sen, mutta pistetään silti tittu sinne, että saa siis lämpöä, että se on huomenna, että jouluaattona se on sitten lämmin, ettei se sitten ole tylmää. Mutta joo,
enemmän poetta, mennään vinon pariin. Ja nyt mä ajattelin, mitä tehdään ihanaa tämmönen oikea teittorauta. Mä oon jo leitannut äsken taas tämmöstä paperin palaa, eli y ja ta. Laitetaan ne täsmälleen yhteen. Mä laitan ne täsmälleen, ihan täsmälleen yhteen. Niin, ne on ihan yhdessä. Ei ne tarvitse olla ihan sentilleen pitää olla yhdessä. Nää totta, kun mä oon laittanut nää yhteen. Ei tarvitse olla paperit ihan päällä, että ei voi tehdä yksitellen. Eli tää on hyvä täyttää tämmöstä jota teittilautaa tai jotain muottia. Laittaa se ihan tonne päätyä asti. Näytyy tosi sinne ihan päätyä asti. Ja ihan hennosti tynällä tekee viivan. Joo. Näytyy tosi sinne. Voi vähän jättää. Noin. Et se tulee tämmönen... Sitä toimittaa tätä. Toimii se. Jos ihmettelin, että minä äänitään, niin tällä kertaa vaikka te teet ahvia tuolla, niin ei näytä se haittaa. Sitten taas, jos ne viivan ja sitten tuohon. Toto tää paperi niin monta kuin haluat. Mä teen 3. Ei täältä ole samalla. Mä tein aina monta teittilautaa samalla, niin ei tuu sitten. Monta teittiä mä tuun nähdä tuosta. No niin, nyt mä olin nyt viivat tänne, mutta tässä viimeisestä mä en voi saada teittilautaa, tää on ihan tapea. Mutta seuraavan laitetaan tää pois. Ja tämä paperi alle. Ja nyt tää vaiheessa tosi tarttaa. Ihan tismalleen tarttaa. Nyt pitää laittaa. Täsmälleen ihan tarttoudella. Sitten tarttet tämmösen ihan varovasti siirret. No, ei mennyt varovasti, mutta ihan se on. Tarttet tämmösen leitturin, missä on siis tämmönen leittuuspää. Ja avataan sen. Sitten on tää alapaperi. Ihan siis. Siis näin päin. Nyt vasta tässä vaiheessa yhdistää. Mä yhdistän nää nyt. No niin, sitten yhdellä tädellä pitetään tuossa tiin ja toisella tädellä sitten painetaan ja vedetään. Ja työnnetään. Ihan tonne asti. Nyt vähän paperi vähän heilahti. Otetaan ihan suorassa. Avataan. Ihan silleen, että se viiva on ihan tonne. Tossa on tämmönen saumatohtori. Tää on hyvä tää leitturi. Jos teitte nää. Kyllä ihan täsmälleen. Täsmälleen. Ihan samantotosia. Ja viimeinen. Tätä mä en laita. Noin. No niin, nyt mä oon laitannut nää taittini. Laitetaan nyt tohon alle. Tää on hyvä levittää tai pahvia tai jotain paperia alle. Ja sitten samaa tuu mä tein sinun viimeisen, eli liimaa. Levitetään. Mä tein tota äsken tossa tolla todella tommosen liimalevittelijä. Tätä sanotaan. Ja sitten tahtoo, että menee ihan tismalleen samoin. Ja tää siellä voi vähän painaa. Tässä vaiheessa sanotaan, että se irtoo. Lisää liimaa. Tää liimaa antaa. Jos teette tätä ja jos teette tämmösen teittilaunan ja teillä loppuu liima, niin ennen kuin te alatte tehdä mitään, niin saatte ostaa liimaa. Mietitään, tää muntin liima tässä, tää eliteppi, laitetaan lopussa. Sanotaan, että menee semmoseen tauppaan, missä on liimaa, niin ostaa eliteppi, niin tosta se on parasta.
Niin näitä oli mun mielestä taas toista yhteensä tossa. Mä laitan taitti tohon. Laita jämppi. Mut mä mietin, vois laittaa ton nyt tohta. Vois laittaa punaista paperia ja laittaa punaista paperia alle. Tulis vähän, no se ei ole vähän joulun tyyppinen, mutta vähän sen, että tulis semmonen niin tuo vähän patsumpi, vähän enemmän paperia, mä haluan nyt punaisen paperin. Mulla ei ollut tää punaista paperia, mutta mä laitan nyt sinistä. Nyt tää on tän välin, nyt tää on tän patsunen, tuolta tulee sinistä paperia vähän. Tulee vähän patsumpi. No niin, nyt mä oon leittänyt vähän tämmösiä, tai siis leittää siinä paljon tämmöstä sinistä. Ja nyt mä pistän tähän sinistä, sit valtosta, sit sinistä, sit valtosta, sit sinistä ja sitten viimeisessä pudistetaan se tämmöisellä pudistimella. Nyt tulee se sininen vaihe. Nää voi leitata sitten jo tuolla leittyylillä. Nää voisi leitata sitten nolla. Sitten kun nää on taitti liimannut, niin voi tällä leittyylillä sitten vetää tällä. Sitten pois. Mä laitan nää pari sinistä tässä nyt, niin nähdään tota. Sitten tulee vielä yksi valtoinen. Yksi valtoinen. Ja se on viimeinen. Bam! Sitten painetaan vähän tänessä. Sitten mä otan alustan tästä pois. Tosta. Sitten leittoja alle. Ihan täsmälleen tuohon. Siinä on tämmössä hauskaa. Nyt leitetään. Ja sit vaan leitetään. Täsmälleen. Noin, näin ylimääräistä leitetään pois. Tässä niitä ei tarvita. Voi leitetä vähän vielä lisää. Oho. Niitä ei sitten tarvita. Noin. Sitten. Ei se vielä tää lähde siitä pois. Ihanaa. Mä tota, tein äleenä, niin nähdään tot. No niin, nyt mä oon noin sammat leitannut. Ja laitetaan tänne tähän muottiin. Ei täysin paineta. Ihan vähän ja sit annetaan sen tässä tuivua. Mä menen siivaamaan mun huoneen, teen joulusiivoon. No niin, nyt mä alan siivaamaan tätä mun huonetta, eli teen joulutuntoa, tän aita pölynen ja litanen, niin siivotaan tää nyt tällä videolla. Jos huomaatte, niin tässä on tota on reppuja ja on roskapusseja, on täällä tätä ja tota, niin nyt siivotaan tää. On tää tivatu, tee joulu siivouksen omaan huoneeseen. Mä nyt päätään. Tää on väärin päätään, noin. Se oli toi jumissa. Miten se oli jumissa? Toi oli mattomoodissa, niin sen takia. Oho. On tää hyvä, et siivotaan mun huonetta, niin mä haluan joulukuntoa. Tulee hieno joulu. Hieno. Tai siis huone. Ei sopii, mut huone.
Tämä pöytä on ihan litainen, jos näkyy. Siivotaan tää nyt. Valmis. Ei minä tuli 4 minuuttia 5 senttiä varmaan. Ei että senttää. Paljon. Nyt moroidaan. Siellä on vähän näitä näköjä. Tähän on tiestä alla ja tämä video tää on loppumaisilla, mutta ennen kuin mä lopetan tämän videon, niin maistetaan tätä tästä kolmas suulusta tämmösen. Maistetaan tässä videolla. Tätä loppumaisilla. Tämmösiä, tosi hyviä. On hyviä. Mutta jos tykkäsit tästä videosta, pistä peruuttamispäätä alaspäin. Tila alapuolella tänään olisi tulee tilanne ja me nähdään seuraavassa videossa, eli huomenna jouluaattona. Heippa!